Valtioneuvos Uosukainen, tervetuloa Porvari TV:n haastatteluun. Kiitoksia. Olette ollut täällä yhdessä juhlistamassa kokoomuksen pitkää taivalta. Millä mielin ja tunnelmissa olette tänään? Oikein hyvillä mielin. Hyvillä mielin. Huomenna on sitten tasavallan presidentin vastaanotto, joka sekin on kokoomusvastaanotto tietyssä mielessä, kun on kokoomuslainen presidentti. Ja sinne me menemme 30. kerran mieheni kanssa. Mitkä aiheet ovat erityisesti keskusteluttaneet ihmisiä tänään täällä kokoomuksen illassa? Meillä on ollut hyvin paljon monenlaisia keskustelun aiheita, eikä pelkästään kepeitä. Meillä on ollut hyvin syvällistä keskustelua kyberneettisistä asioista. Meillä on ollut paljon keskustelua koulutuspolitiikasta, meillä on paljon keskustelua tutkimuspolitiikasta ja kielipolitiikasta, siis nimenomaan tähän tutkimukseen ja koulutukseen liittyen. Ja sitten meillä on ollut hyvin paljon keskustelua nimityspolitiikasta ja siitä, missä mennään ja mitä tulee. Jos näistä tehdään joitakin poimintoja esimerkiksi koulutuspolitiikan osalta, niin mitkä ovat olleet sellaisia viimeaikaisia linjauksia, jotka ovat kiinnittäneet huomionne? Olen syvästi huolissani siitä, että nyt lähdetään tekemään jotain sekametelisoppaa, yksi askel eteenpäin, kaksi taakse. Minä en sellaisesta tanssista pidä ollenkaan. Minun mielestäni tämä keskustelu yhdestä vuodesta, joka tulisi lisää oppivelvollisuuteen, menee vikasuuntaan. Oppivelvollisuuden lisääminen sillä lailla, että siihen saataisiin vain yhdeksi vuodeksi lisää ilmaisia materiaaleja ja muita, ei voi olla tavoite tässä taloudellisessa tilanteessa. Ja kun ajattelen, että ketkä sitä ylimääräistä asiaa ja aikaa tarvitsevat, heitä ei ole ikäluokasta kuin murto-osa. Ja siihen pitäisi kiinnittää huomio. Muut saisivat mennä omaa rataansa ja pitäisi kohdistaa se täsmätyönä, eikä missään nimessä koko ikäluokkaa laahata eteenpäin. Mitkä olisivat tätä oppivelvollisuuden pidentämistä parempia toimia? Nimenomaan se, että otetaan selvää, mistä kiikastaa. Parempia toimia on sen, että tehdään työtä. Työ, työ ja työ. Minulla on käynyt sellainen tilanne, että minulla oli, koska olen entinen opetusministeri, opetus- ja tiedeministeri, jolloin todella tehtiin töitä ja suuressa lamassa. Minulle tuli sitten jälkeenpäin, olin jo puhemies ollut kauan, muun muassa Moskovasta, muuan opetusministeri, venäläinen, komea nainen, siellä pitää olla hyvin etevä ja komea ennen kuin voi olla nainen ministerinä. Ja hän tuli kysymään meidän salaisuuksiamme, kun meillä meni niin hyvin. Ei ollut puhetta silloin vielä niinkään pelkästään PISA-tuloksista, vaan kaikesta. Ja sitten kun hän kysyi, että missä on teidän salaisuutenne, siinä oli laaja delegaatio myös suomalaisia, missä on teidän salaisuutenne täällä Suomessa? Sanoin, että meillä on erittäin hyvä opettajan koulutus, meillä on oikein hyvät tavoitteet, mutta ennen muuta työ, työ ja työ. No, minä en osaa venäjää, mutta kun hänelle se käännettiin sitten rabotta, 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 niin hän huudahti, oi, niin sanoi Leninkin. Ja minun seurueeni, siis suomenkielinen delegaatio, suomalainen delegaatio, oli hyvin huvittunut tästä. Mutta tottahan se on. Minä sanoinkin silloin, että hän oli hyvin viisas mies tässä kohtaa, mutta ei tässä muu auta kuin työ. Nyt on mennään vähän yli siitä, että tämä mukavuusalue-sana pitää poistaa kielen käytöstä. Jutta Urpilainen, mitä ihmettä hän ajattelee puheessaan mukavuusalueen ylittämisestä? Ei elämä ole pelkkää leikinlaskua ja sitä, että pääsee helpolla. Me olemme Suomessa tehneet aina työtä ja minä tiedän, että eivät nykynaiset enää, nuoret naiset, niin ajattele kuin joku Juurakon Hulda. Ja tiedän, että ei moni kohta tiedä enää, kuka on Juurakon Hulda ja mikä kirjailija ja niin poispäin. Yleissivistyksen puute saa aikaan sen, että ihmiset eivät enää laisinkaan tunne kirjallisuutta, eivät osaa siihen assosioida asioita. Meidän upeat nuoremme, ne eivät miksikään ole muuttuneet. He tarvitsevat ehdottomasti sitä hoitoa, joka oli ennenkin eriyttävää opetusta. Ja minun luokkani, minä puhun opettajana, enkä opettajaa taustaisena henkilönä, niin kuin eräs ministeri nyttemmin puhuu. Minä puhun opettajana ja sanon sen, että minulla oli 35 päätä, 40 päätä, 42 päätä luokassa. Ja jokaisen pulpetin ääreen lukiossa käytiin ja eriytettiin. Ja nuo pienempien opetus, olin opettanut niin kuin vanhan oppikoulun ekaluokkalaisista lukioon asti, siis 8 vuotta.
mutta olen opettanut kaikkien asteiden opettajia ja olen nähnyt, miten se toimii. Mahdottomasti työtä, eläytymistä, rakkautta ja rajoja. Ja se vasta on sitä opetusta ja peruskoulua, ettei mitään voi oppia ilman rakkautta. Eikä mitään siis opettaa ilman rakkautta, eikä mitään oppia ilman vastarakkautta. Siinä se menee. Mutta jos vain mekaanisesti kuvitellaan, että laitteet auttavat, hallelujaa, ei onnistu. Näin itsenäisyyspäivän tunnelmissa, mikä merkitys on isän kielellä ja äidin maalla teille? Minulle on äidin kieli ja isän maa, enkä näitä sanoja mihinkään temppuille. Minä ajattelen lapsen lastani pikku Sofiaa, jonka äiti on ruotsinkielinen. Hänellä on äidin kieli, mutta hänellä takulla on myös isän kieli. Hänellä on aivan suuremmoinen suomen kieli. Ja minä joskus tarkistutankin näin, kyselen, että onko hänen ruotsinsa yhtä hyvä kuin suomensa. Ja kuulemma on, mutta suomi on hyvä, totta sen, koska meidän pitää toimia niin, että isän kanssa, isän puolelta puhutaan suomea ja äidin puolelta ruotsia. Minä rakastan sitä opettaja Ronjaa ja koko sitä luokkayhteisöä. Se on todella hauska. Ja tässä maassa on niin paljon hyvää työtä kouluissa, kaikilla kielillä. Ja kun silloin minun aikanani niin nimenomaan oli pääpainona aika paljon kansainvälistäminen, oli IB-lukiot koko maahan ja kaikki piti tehdä salaa, kun oltiin niin kateellisia. Kun liidustakin pitää säästää, niin kuinka nyt sitten voi tämmöisiä kansainvälisiä kouluja perustella? Ne tarvitsivat resurssinsa. Entä jos niitä ei olisi ollut? Entä jos ei olisi saatu näitä kouluja toimimaan, kun alkoi tulla tämä uusi maailmanaika? Hyvänen aika. Vähän katsetta eteenpäin. Sitä minä toivon. Eli molempi parempi, sekä kansainvälisyyttä tarvitaan että oman kulttuurin tuntemusta. Muuta. Sillä laillahan ne syntyvät. Hyvänen aika, miten hauskaa on minun ollut olla tuolla ulkomailla. Tässä on muisteltu entisten erityisavustajieni kanssa, jotka nyt ovat kuka missäkin ihanassa tehtävässä. Niin sitä, miten siellä arvostettiin vaikkapa, miten puhuin saksaa ja saksaksi. Ja hän, tämä avustajakin sanoi, että hän oli aivan äimän käkenä. Että miten se kävi, siis kaikki oppi, mitä meidän kouluissa me annetaan. Silloin ennen vanhaan, mä olen syntynyt 42, käynyt sen köyhän tiukan koulun ja ihan hyvin on mennyt. Mutta välttämätöntä on työ, työ ja työ. Mitkä asiat näinä päivinä vievät eniten aikaanne? Minulla tietysti tämä vie aikaa, tämä minun rakas lapsenlapseni, koska me olemme HUSin takapäivystäjät. Poikamme on lääkäri ja kun hän päivystää, hän on yöpäivystyksiä ja tämmöisiä. Tai sitten tämmöisiä elimien siirtoasioita ja muita. Ja me tulemme silloin Sofian luokse ja hoidamme häntä yön yli, koska hänen äitinsä menee taas toiseen sairaalaan, toisin ajoneuvoin. Niin sehän vie paljon aikaa tietysti, se on meidän eliksiirimme. Mutta sitten minulla kyllä on jatkuvasti aika lailla puhe ja muita tilaisuuksia, erilaisia, hyvin erilaisia. Silloin kun ihmisellä oli eduskunnassa sivistys ja puolustus erityissektoreina, niin töitä riittää niin paljon kuin vain tekee. Politiikka ei ole aivan jäänyt taakse vieläkään. Elämä ei ole jäänyt taakse. Kulttuuri, politiikkakin on kulttuuria. Muuten minun varsinainen ensimmäinen kansainvälinen sellainen Helsingissä tehty hoidettu henkilö oli herra Giorgio Spadolini Italiasta. Ja minä olin hänen emäntänsä eduskunnasta käsin. Olin silloin ihan kansanedustaja, ei mitään muuta. Mutta minä olin harrastanut latinaa, niin minä sain ottaa hänet haltuuni. Ja sitten minä olin hänen emäntänsä. Ja hän oli tehnyt väitöskirjansa Italiassa Politica e cultura. Ja minulle tämä politiikka ja kulttuuri ovat aina kulkeneet rinnakkain. Ja siinä mielessä tämä politiikka on ihan sitä samaa kulttuuria. Ja puhumattakaan nyt puolustuksesta. Kulttuuria sekin on sitä kulttuuria, jolla viljelyksellä tämä tasavalta on saatu itsenäiseksi ja pidetään itsenäisenä. Etymologisestihan politiikka on kohteliaisuuden taidetta myös. Nimenomaan, kyllä, niin se on. Ja nyt kun mietitään tätä Euroopan unionia, minulta kysyttiin siinä isossa haastattelussa, mitkä olivat minun suurimmat hetkeni puhemiehenä tai eduskunnassa yleensä, niin sanoin juuri sen, että silloin kun löin pöytään sen päätöksen, että Suomi liittyi Euroopan unioniin, ja toinen oli uusi perustuslaki. Ja ne ovat aika isoja asioita.
Millaisia terveisiä lähettäisit eurovaalikampanjoihinsa valmistaville puolueille? Minä olen sitä mieltä, että nyt toden totta irti kaikki mahdolliset voimavarat. Pitää nähdä se, miten tärkeä se asia on. Sitä ei pidä ottaa jonain ulkopuolisena ripsakkeena. Ja mitkä irtoripset? Se on todella sitä, että tehdään töitä yhteisen Euroopan eteen, johon Suomi on kuulunut ja kuuluu. Ja minun mielestäni se pitää ottaa sellaisena työmaana. Minä olen nähnyt täälläkin hyviä ehdokkaita ja toivon, että heitä tulee yhä lisää. Minulla ei esimerkiksi nyt ole vielä, tällä erää ei ole semmoista superedustajaa siellä EU:ssa. Minä katson ja kuuntelen ja mietin, mutta en ole sitoutunut kehenkään. Ja nyt minä haluan nähdä, kehen minä saatan sitoutua, mutta minä en pidä sitä tärkeänä, vaan että me kaikki löydämme ehdokkaamme ja löydämme edustajamme ja panemme ihmiset tekemään töitä mielekkäästi ja iloisesti. Se on hieno työ. Sarsaitsee hienot tekijät. Ja kyllähän heitä kokoomuksesta löytyy. Valtioneuvos Riitta Uosukainen, lämpimät kiitokset haastattelusta. Kiitos.